tänään täällä Kari E. Turusen kauniissa kodissa ja ohjelmassa ihmisenä oleminen on tänään teemana häpeä. Ole hyvä, Kari. Niin joo, ihminenhän oikeastaan se, että siinä erikoinen olento, että ihmisillä on valtavan laaja tunne-elämä. Joskus mä oon sanonut, että ihmisillä on ylenpalttisesti tunteita ja se tietysti aiheuttaa monenlaisia hankaluuksia elämässä. Ehkä elämä olisi yksinkertaisempaa, kun tämmöistä tunnetta ei, tunnemäärää ei olisi olemassa. Yksi näistä ihmisen kokemusavaruuteen kuuluvista tunteista on häpeä. Ja se on sinänsä kiusallisen tuntuinen tunne, jota ihmiset yleensä haluavat välttää. Ja jotkut psykologiset suuntaukset pitävät sitä jopa sairaana tunteena, mutta minusta se on luonnollinen ja ihmiseen kuuluva tunne. Kaikki ovat kokeneet häpeää jossakin tilanteessa, kun ovat mokanneet jollakin tavalla tai epäonnistuneet tai tehneet jotakin väärin. Itse asiassa se kuuluu meidän luonnolliseen tunnevarastoomme ja kun lapsi kehittyy, niin häpeä herää hänessä vähän kerrassa. Aivan pieni vauva ei häpeä mitään. Täytyy olla muutaman vuoden vanha ennen kuin tämä häpeä herää ja se herää oikeastaan pikkuhiljaa kehityksen kuluessa, että ehkä se häpeä on herkimmillään murrosiässä tai nuorisoiässä. Se tarvitsee tavallaan kontaktin muihin ihmisiin. Kyllä se tarvitsee, herääminen. Joo kyllä, mutta siinä on joku semmoinen kehityksen luonnollinen laki, että tunteet heräävät vähän kerrassaan. Nuori ihminen, jolla häpeä on herännyt, niin saattaa olla hyvin arka ja pelätä kontakteja ja eristäytyä ja tämmöiset sosiaaliset suhteet tulee vaikeaksi, jos se on yliherkkä se häpeä. Ja monet nuoret kärsii tästä yliherkästä häpeästä. Tiedän sen kokemuksesta, kun olen ollut lukion opettajana muutamia vuosia. Tosin nuoruuteen kuuluu myöskin viha, voimakas viha, joka tasapainottaa sitä. Nyt siis, jos kysyt, että mitä varten ihmisessä on häpeää, niin yksi motiivi sillä on se, että se oikeastaan pakottaa ihmisen ottamaan huomioon ympäristön vaatimukset. Nämä häpeän ja vaatimusten välinen suhde on näin teoreettisesti tärkeä, että mehän oikeastaan häpeämme silloin, kun koemme, ettemme täytä vaatimuksia. Yleensä häpeä liitetään usein moraaliin, että niin kuin täytyy ymmärtää hävetä, jos tekee moraalisesti väärin. Ja ennen vanhaa rangaistukset olivat tällaisia häpeärangaistuksia, julkisia rangaistuksia. Pantiin esimerkiksi jalkapuuhun kirkonmäkeen ja toisin ajattelijat häväistiin yhteiskunnassa, valta häpäisi toisin ajattelijat. Ja niitä häpäisyn keinoja oli erilaisia, pilkka ja iva ja niin edespäin. Nykyään oikeastaan tämä mediatodellisuus häpäisee. Ihmiset leikkivät häpeän tunteilla ja herättävät, niin kuin, se on tavallaan eräänlainen rangaistus ihmisille tämä häpäisy. Ja se on aika julmaa. Se on erittäin julmaa, kyllä. Ja jos ajattelee vaikkapa minun kouluvuosia, niin opettajat, osa opettajista käytti kyllä häpäisyä hyvin voimakkaasti, että hyvin rankasti häpäisivät oppilaita, jos oppilaat eivät käyttäytyneet niin kuin kuuluu käyttäytyä. Nykyään häpäisemistä pyritään välttämään. Se on ihan periaatteessa oikein, koska se on niin hirvittävän haavoittavaa se häpäisy. Mutta usein oppilaatkin turvautuvat vihaan sitten, koska viha ikään kuin auttaa pois siitä häpäisystä, häpeän tunteesta. Häpeä on oikeastaan tämmöinen sosiaalinen tunne, se on positiivinen tunne, että ihmisen kuuluu oppia jossain määrin häpeämään, että hän ottaa huomioon, mitä ympäristö vaatii. Nimittäin epätasapainotila on sekin, että ei häpeä ollenkaan, on tämmöinen häpeämätön, suorastaan psykopaatti, että tekee mitä tahansa eikä häpeä sitä ollenkaan. Syyllisyys on tämmöinen häpeän niin kuin sukulaistunne, että ihminen voi olla, että hän ei koe syyllisyyttä ollenkaan, ja silloin hän saattaa käyttäytyä miten tahansa. Nyt jos ajattelet, että mistä johtuu, että häpeä tulee herkäksi, niin tämmöiseksi tuskalliseksi tunteeksi jonkun elämässä, niin
siihen voi olla syynä vaan, että aivorakenne on sellainen, hän on kehittynyt jostakin syystä sillä tavalla, mutta usein psykologiassa ajatellaan, että lapsuuden kokemukset vaikuttaa siihen, kuinka se vähän kerrassaan heräävä häpeä muotoutuu. Eli jos on hirveän ankara kasvatus, niin kyllä häpeä on varmasti herkässä. Itse muistan, että lapsuudessa kasvattajat tosiaan tapasivat sanoa usein, että häpeä edes tai häpeä edes vähän. Niin, kyllä. Että se on syöpynyt mieleen. Kyllä, ja siinä on, se ei ole sinänsä paha asia, mutta jos häpeä on hyvin, tai anteeksi, jos niin kuin tällainen niin kuin ankaruus on hyvin suurta, niin häpeä myöskin saattaa syöpyä hyvin syvälle. Tosin se aina korvautuu merkillisesti vihalla. Ja tavallaan se vihan vaikutuksesta tämä henkilö, joka häväistää, voi hyökätä hyvin voimakkaasti. Mutta oikeastaan kaikista pahin asia on se, että jos kasvuympäristö on hirveän epäjohdonmukainen. Eli toisinaan isä kiittää jostakin asiasta ja toisinaan se niin kuin moittii siitä ja lapsi ei oikein tiedä, miten pitää käyttäytyä, niin silloin tämä häpeä saattaa tulla semmoisiksi epämääräiseksi, että ei oikein tiedä, miten tällä maailmassa ollaan. Jos perheen elämä on sellaista sotkua ja sekavaa ja muuta, niin sitten se häpeä saattaa tulla tämmöisiksi epämääräiseksi hankalaksi voimaksi. Tai jos perheessä on jotakin semmoista hankalaa asiaa, niin kuin alkoholismia tai muita semmoisia sosiaalisesti hävettäviä asioita, niin se häpeä saattaa kummitella niin kuin koko elämän ajan. Lapset haluaisivat, että aikuiset olisivat kunnollisia, säntillisiä, hajuttomia, mauttomia, koska se on heille erityisen turvallista. Lapset siitäkin huolimatta usein häpeävät vanhempia tai vanhemmissa olevia erikoispiirteitä, että eivät ilkeä kävellä vanhempien kanssa tietyssä vaiheessa kaupungilla. Ja esimerkiksi tällainen tarina muistan, kun olin itse opettajana ja pidin vanhempainiltoja, niin eräs isä sanoi, että hänen täytyy jättää lapsensa parisataa metriä aikaisemmin ennen koulua pois autosta. Ei saa tuoda siihen koulun pihalle. Se johtui siitä, että isällä oli Lada ja poika häpesi sitä niin hirveästi, että sanoi, että et aja siihen. No, isä oli onneksi huumorimiehiä ja nauroi sille asialle, mutta lapset saattavat olla äärimmäisen herkkiä häpeässä ja pukeutuminen, kaikki tällainen saattaa olla niin kuin... Niin, että vanhempien ulkoiset asiat. Ulkoiset asiat, mutta myös lasten omat asiat, niin kuin, että mitä he laittavat päälle, saattaa tulla hurjan tämmöiseksi herkäksi ja vaikeaksi asiaksi tietyssä vaiheessa. Niin sä olit työskennellyt koulussa sitten myös aikaisemmin. Kyllä, mutta ehkä enemmän olen keskustellut siis ihmisten kanssa, jotka muistelivat koulukokemuksia. Ja joku käytti semmoista ilmaisua, että koulu oli häpäisykone. Se tietysti saattaa olla häpäisykone silloin, jos opettajat, niin kuin ne ennen vanhaan, käyttivät tämmöistä voimakasta niin kuin kasvatusmenetelmää, häpäisykasvatusmenetelmää, että pilkkasivat ja ivasivat ja jopa löivät ja kaikkea tällaista. Mutta kyllä koulu on helposti häpäisykone jollekin sen takia, että hän aina epäonnistuu, ei koskaan pärjää hyvin. Ja se saattaa jättää semmoisen voimakkaan itsetunnon haavan. Musta tuntuu, että nykyiset opettajat kyllä pääsääntöisesti yrittävät välttää häpäisyä. Mutta pyritään tiedostamaan. Kyllä joo, että koska se on hirveä voimaisku niin kuin ihmiselle häpäistä häntä hyvin voimakkaasti. Mutta mitenkä itse koit koulun joskus, kun olit? No, minä pärjäsin koulussa hyvin. Mä en niin kuin sitä häpeää niin voimakkaasti kokenut muuta kuin sellaisissa tapauksissa, joissa niin kuin epäonnistuin. Sellaisiakin tapauksia on jo muutakin, ja sellaisia tapauksia, jotka on niin häpeällisiä, että mä en oikein ilkeä kertoa niitä. Että jotenkin mokasin niin perusteellisesti, mutta ne olivat tällaisia satunnaisia
tapahtumia kuitenkin. Eli kyllä se on tärkeää, että lapsia kannustettaisiin ja yritettäisiin sellaista kilpailun ilmapiiriä välttää. Nyt ihminen on kilpaileva olento, sille ei mahda mitään. Pojat kilpailee ja häpäisevät toisiansa, mutta ei pärjää. Ja kiusaaminen on usein sitä, että häväistään jollakin tavalla netin kautta, niin kuin kuulemma nykyään ja muuta sellaista. Mutta koulussa täytyisi niin kuin olla semmoinen periaatteessa semmoinen hyväksyvä ja kannustava ilmapiiri, jossa vältettäisiin näitä häpeän kokemuksia. Jos kokee tämmöistä vaikeutta ja yliherkkyyttä häpeässä tai ylipäätänsä häpeän tunteita, niin semmoinen perushypoteesi on silloin lähteä tutkimaan sitä, mitä vaatimuksia on sisäistänyt huomaamatta itselleen. Sillä vaatimukset ja häpeä liittyy läheisesti toisiinsa. Ne voi olla todellisia ympäristön vaatimuksia, koska ympäristöhän aina vaatii meiltä jotain käyttäytymistä. Mutta monesti ne ovat kuviteltuja. Ei ympäristö vaadi meiltä niin kuin kuitenkaan monesti niin paljon kuin me kuvittelemme. Eli siis tämä työhypoteesiksi aina kannattaa ottaa, että mitä vaatimuksia olen sisäistänyt ja koittaa löytää ne vaatimukset ja päästä niistä vaatimuksista eroon. Tiedostaa ne. Silloin yleensä häpeä myöskin hellittää, kun nämä vaatimukset tulevat tietoisiksi. Seksuaalisuushan on yksi keskeinen alue, jossa just häpeä tulee vastaan ja jossa me koetaan häpeää monin eri tavoin. Kyllä joo, ja jostain syystä menneisyydessä seksuaalisuuden alue oli tämmöinen häveliäisyyden alue. Eli niin kuin, ihmiset katsottiin tärkeäksi, että ihmiset pukeutuvat sillä tavalla, että seksuaalisuus ei ole hyvin korostuneesti näkyvissä. Ja nämä seksuaaliset toiminnot pyrittiin suorittamaan niin kuin jossakin pimennossa ja salassa ja pidettiin erityisen hävettävänä, jos jostakin syystä paljastui tällaisia seksuaalisia, saatiin ihmiset kiinni tämmöistä seksuaalisesta aktista tai jotakin tällaista. Mutta siihen liittyy joku vielä syvempi piirre, sillä kun nuoret ihmiset kehittyvät seksuaalisesti, niin ne alkavat olla häveliäitä. Ne kokee sen hyvin vaikeaksi alueeksi, tämä seksuaalisuuden. Varmaan vanhemmilta ei välttämättä ole saanut myöskään niin kuin semmoista luontevaa mallia jotenkin, että niin, ei ole ja tunteitansa ja olojansa. Ja se seksuaalisuudesta puhuminen on usein edelleenkin vaikeata niin kuin vanhempien ja lasten välillä. Ja ehkä tässä on myöskin tämä kristillinen perinne, joka on niin kuin torjunut seksuaalisuuden. Niin, että se on syntiä. Niin, se on syntiä, varsinkin avioliiton ulkopuolella. Tietysti tässä on tapahtunut valtava muutos tässä viimeisinä vuosina, että seksuaalisuus on tullut avoimemmin esiin ja seksuaalisesti arkoja asioita ei peitetä enää niin paljon. Ja kannattaa muistaa, että sukupuolielimiä kutsuttiin ennen maailman hävyksi. Eli niin kuin se liittyy tähän ajatukseen, että seksuaalisuuteen kuuluu jotain häveliäisyyttä. Minä olen sellainen vanhanaikainen ihminen, ilmeisesti minä toivoisinkin, että seksuaalisuudessa vallitsisi joku häveliäisyys, koska siinä on hyvin valtavasta, ankarasta voimasta kysymys, joka sekoittaa ihmisten elämää niin helposti. Että tietysti kun se on suvun jatkamiseen liittyvä voima, niin varmaan luonto on päättänyt, että sen pitää olla raju ja voimakas, että suku jatkuu. Joku sanoi, että jos, kun ihmiset tietävät, kuinka hankala avioliitto voi olla, niin ne eivät koskaan menisi avioliittoon, mutta niillä on niin kova halu niin kuin tähän erottiseen toimintaan ja erottinen rakkaus, että ne ottavat sen riskin, mikä siitä seuraa. Sitten nykyaikana on kaikenlaisia ihmeellisiä ohjelmia
tältä seksuaalisuuden alueelta ja näyttää jotenkin siltä, että on jopa niin kuin halu ikään kuin varkain salaa kurkistaa toisten makuuhuoneeseen ja kenties saada sitten niin kuin itse jotain kokemuksia, mitä itsellä ei ole tai mitä lie, mutta että onko tämä semmoista stunttikokemista? No kyllä joo, jos nyt pysytään tässä häpeäteemassa, niin näissä ohjelmissa on joku semmoinen häpeän väreilyn sävy, että onko niin, että ihmiset niin kuin mielellään näkevät toisia häpeällisissä tilanteissa, että kutkuttaako se heidän omaa sisäistä häpeäänsä ja voi olla, että vapauttaakin kokemaan sellaista, jota ei uskalla kokea edes mielessään, mielikuvituksessaan. Ja siinä voi tulla semmoinen, että no eihän mun tarvi jotain mun omaa juttua hävetäkään niin paljon, kun toi on kuitenkin tossa ja niin, tollain. Niin, kyllä, kyllä. Että semmoista sijaiskokemusta siinä voi ajatella olevan. Joskus sitä miettii, että miten niin kuin poliitikot ja heidän perheensä kestää tosiaan heidän kohtaamia tilanteita, kun jotakin vaikka häpäistään jossain asiassa. Ei tarvitse olla välttämättä isokaan asia, niin voidaan tehdä iso juttu. Joo, kyllä. Kyllä tässä vuosien ja vuosikymmenien aikana on seurannut joidenkin poliitikkojen kohtalua, että syntyy niin kuin semmoinen yleinen maan tapa tai toimittajien tai mediaväen keskuudessa semmoinen taipumus niin kuin lyödä joitakin ihmisiä, niin kuin, että niin kuin häväistään niitä aivan loputtomasti. Joo. Tietysti voi ajatella, että näissä ihmisissä on jotain sellaista vikaa tai jotain, johon on helppo iskeä kiinni, mutta siitä tulee kuitenkin semmoinen niin kuin käytäntö, että joskus ajattelin esimerkiksi Paavo Väyrystä niin kuin myötätunnolla, kun häntä lyötiin niin kuin loputtomasti. Niin kun, ja nyt hän kuitenkin on ministeri taas, että kyllä hän on kestänyt erikoisen hyvin. Hän on käynyt ihmeellisen prosessin siinä läpi, että kyllä, kyllä. On päässyt jaloilleen. Niin, ja mitä nämä lapset ja vaimo ja muut, mihinkä kärsimykseen he ovat joutuneet siinä sitten, kun usein hän on kyllä käynyt lehdissä ilmi, että lapset saattavat kokea niin kun tämmöistä kärsimystä siinä. Kiusaamista ja muuta. Kun mikä on hyvä, että pääsevät purkamaan sille omia olojaan kanssa. Kyllä, että se, nythän tämä suuri julkisuus toimii semmoisena häpäisynä. Joskus tuntuu, että nuo niin kuin iltapäivälehtien otsikot ovat tämmöisiä häpeäotsikkoja. Että saattaa olla, että siellä on semmoinen otsikko, että lääkäri ajoi juovuksissa potilaansa päälle. Tai oikein dramaattisesti. Että se on tavallaan ajatus, että mikä häpeä. Että ja ehkä halutaan kansalaisten vihan tunteita herättää ja tällä tavalla. Se on semmoista akiteerausta jotain vastaan, että iso vallankäyttö. Muuten tästä tuli mieleen sekin, että vähemmistöt kokevat usein häpeää niin kuin valta- ja väestön suhteen. Koska he eivät niin kuin kannata samoja arvoja, heidän elämänmuotonsa on erilainen ja niin kuin se on niin kuin, tämä valtaväestö on niin kuin semmoinen kriteeri sille, miten pitää käyttäytyä ja valtaväestö saattaa häpäistäkin vähemmistöjä ja vähemmistöt kokevat itse häpeää niin kuin omasta erikoislaadustaan. Ja tietysti joskus mediassa on taipumus niin kuin häväistä näitä vähemmistön edustajia, koska ei ymmärretä sitä, että heidän arvostuksensa ja elämäntapansa on erilainen. Häpeää esiintyy erityisen paljon sellaisissa yhteisöissä, joissa on tiukka tämmöinen ajatusvalta. Esimerkiksi uskonnolliset yhteisöt, niissä on hurja häpeäkontrolli. Eli on hirveän vaikea esittää toisenlaista näkemystä. Mutta oman kokemukseni perusteella yliopistomaailma esimerkiksi on myöskin sellainen valtava häpeäkontrolli. Eli mä huomasin, että kollegani pelkäsivät hirveästi tiedeyhteisön arvostelua. Ne niin kuin vapisi siitä, että
jos ne menee puhuvat sopii, menee kasvot. Tai... Joo, kyllä. Joo. Mutta sitten on tietysti tämmöisiä häpeäkontrollin yhteiskuntia, niin kuin ilmeisesti islam, mutta yleensä uskonnolliset aatteelliset järjestelmät on tällaisia, joissa ei saa puhua toisin. Ja on hirmu raskasta niin kuin esittää toisenlaisia näkemyksiä. Ja siitä seuraa häpäisyä, ehkä ihan siis tällaista todellista häpäisyä, niin kuin moittimista ja erottamista ja niin edespäin. Ja kasvojen menettäminen sanotaan, ainakin en tunne asiaa, että Japanissa on hirveän raskasta, että mielellään tappaa itsensä, jos mieluummin kuin menettää kasvonsa. Ja kun tämä pankkikriisi esimerkiksi oli 90-luvulla, niin kyllä ilmeisesti jotkin pankinjohtajat teki itsemurhan. Tai yritysjohtajatkin, kun epäonnistuminen oli niin suuri. Se hävetti. Häpeä oli niin valtava. Niin kun... Miten sen kanssa voi yleensä selvitä hengissä? No, tietysti se... Että saattaisi... jos on niin kun joku valtava häpeä päällä, niin No tietysti aika parantaa, niin. Mutta tietysti siinä toivoisi, että olisi tukea siinä vaiheessa ja ymmärtämystä ja ei pilkattaisi ja ivattaisi eikä lyötyä. Ja ehkä tässä auttaisi hiukan se, että jos tietäisi näistä sielun mekanismeista, että se ei ole niin paha kuin sen tietää, mutta ei niistä selviä kuitenkaan muuta kuin ajan kanssa niin kuin miettimällä. Ja että voi puhua. Puhua ja että löytyy kuulija, joka kestää kuulla. Kyllä, kyllä, nimenomaan. Joo. Niin se, joo. Jos tästä puhuisi tästä häpeän tunteesta yleensä, niin se on ehkä hyvin väärä asenne se, että sitä pidetään usein sairaana tunteena, että se kuvastaa jotakin sairautta ihmisessä, psyykkistä ongelmaa. Minusta häpeä on aivan luonnollinen tunne. Ja semmoinen tunne, joka kehittyy aivan luonnostaan ihmisen kasvaessa ja herää. Eli ei pidä säikähtää sitä, jos huomaa häpeän tunteita. Tosin häpeän tunteet jää kuitenkin usein pinnan alle, että ne vain lähettää semmoista ahdistusta, epämääräistä tuskaa, että ne eivät aina... Eniten ei aina tiedosteta, eikä nuoret ihmiset varsinkaan tiedosta, eivätkä ne häpeävät häpeän tunnetta, eivät uskalla siitä puhua. Ainoa ongelma on niin kuin tässä se, että jos häpeä on niin kuin yliherkkä ja ylikorostunut jostakin syystä, silloin elämä on vaikeaa. On liian herkkä ympäristön arvostelulle ja kuvitelmalle siitä, että ympäristö arvostelee ja tuomitsee ja mitä se ympäristö ajattelee. Ja useinhan kuulee ihmisten sanovan, että mitähän nekin ajattelee. Ehkä varoitetaan tekemästä jotakin sen takia, että mitä naapurit ajattelee ja muuta tällaista. Sitä ei ulkoapäin arvaakaan, mikä asia kenelläkin voi olla. Näin on, ja usein se on semmoinen kuviteltu asia, että niin. eihän ympäristö meiltä välttämättä vaadi mitään niin. kovin paljon. Niin. Mutta me kuvittelemme, että meiltä vaaditaan, ja me olemme asettaneet itsellemme niin suuria tavoitteita, että kun me epäonnistumme niissä, niin me koemme sitten häpeää. Mutta se toinen epätasapainotila, on, niin kuin joka tuli jo tuossa esiin, on se, että ei niin kuin ymmärrä hävetä ollenkaan. Niin kuin, ei koe minkäänlaisia häpeän tunteita, ja silloin saattaa toimia ihan miten, suurin piirtein miten tahansa. Mutta se kuulostaa niin kuin hyvältä, kun sanoit, että se on luonnollinen niin. tunne, toi häpeän tunne, ja kuuluu ihmisenä olemiseen. Ja tosiaan aika toiveikasta, että niin. sen kanssa voidaan mennä eteenpäin. Kyllä, kyllä.